Morjesta ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään me päästään tutustumaan erilaisiin automaatioalustoihin. Niitä on kolme erilaista, mutta tänään me pureudutaan vain kahteen niistä, Zapieriin ja Make.comiin. Molemmille näistä alustoista voi tehdä erilaisia automaatioita, eli siellä on erilaisia moduuleja, mitä ketjutetaan putkeen, ja jokainen moduuli tekee sen asian, mitä me halutaan sen tekevän. Aloitetaan Zapierista. Eli täällä on melkein 8000 erilaista sovellusta, mihin me voidaan Zapier yhdistää ja mitä me saadaan ketjutettua tekemään eri asioita. Esimerkiksi jos tulee sähköposti, niin me saadaan Zapierilla siitä vietyä Slackiin suoraan viestiä, että on uusi tulee ja saadaan siihen vietyä vähän sitä sähköpostin sisältöä myös. Tai saadaan HubSpotista vietyä, Google Formsista vietyä HubSpottiin tai näin. Mitä taas tulee sitten Make.comiin, niin täällä on kans tuhansia erilaisia sovelluksia, mitä voidaan yhdistää. On eri somealustoja ja tekoälyplattoja, mitä voidaan ketjutella ja näin me saadaan tuotua sitä automaatiota sinne sisällön tuotantoon. Sitten päästäänkin tänne Zapierin dashboardille, niin täältä voidaan luoda uusi chappi, eli automaatio. Täältä voidaan lähteä rakentamaan. Tehdään vaikka, että Airtableen tulee uusi rivi. Se halutaan viedä ChatGPT:lle, mistä tehdään yhteenveto, mikä lähetetään Gmailin kautta vastaanottajalle. Zapier on hyvin helppokäyttöinen ja ei vaadi juurikaan teknistä osaamista, jotta tuohon pääsee jujulle. Tuolla tarvitsee tehdä jokaiseen eri moduuliin yhteys sinne itse alustalle, mutta noissa on kirjautumista ja sen jälkeen se pyytää oikeudet tiettyihin juttuihin ja sen jälkeen pitäisi aika pitkälti homman toimia. Ja tuossa vielä omat testiominaisuudet, että jokainen moduuli toimii niin kuin sen pitäisikin toimia. Sitten taas mihin mä itse Zapieria muun muassa käytän, niin on hyvin yksinkertaiset työnkulut. Mulla on Squarespacein, eli tuolla mun kotisivuilla, siellä erilaiset lomakkeet, mitä täyttämällä, jos tilaat mun uutiskirjeen, niin se menee Zapierin kautta MailerLiteen ja MailerLiteissa lähtee sitten horullaamaan uutiskirja-automaatio. Ja mikä tässä tekee hyvän alustan sisällöntuottajille, niin on sen helppokäyttöisyys ja yksinkertaisuus. Siellä onnistuu hyvin vaivattomasti hyvin simppelit automaatiot, jotka kumminkin tehostaa sitä työntekoa huomattavasti. Sitten päästään taas sinne alustalle, missä se itse taika tehdään, eli Make.comiin. Make.com on huomattavasti visuaalisempi ja omasta mielestä mielekkäämpi alusta käyttää. Otetaan täältä vaikkapa, mitä mun YouTube-videoihin sidottu automaatio toimii. Eli siellä on YouTube-kanava RSS-feedissä, mistä ohjataan Cloudelle, mikä tekee deskistä ja otsikosta yhteenvedot, julkaisee videon thumbnailin Instagramiin ja sitten heittää vielä Discordiin siitä viestiin. Sitten kun mennään noihin vaativimpiin työnkulkuihin, niin päästään esimerkiksi tämmöiseen hyvin järkyttävän näköiseen himmeliin, millä mä tuossa kesällä rakentelin automatisoituja faceless-animaatioita. Et siellä erilaisilla filtreillä ja muilla saatiin ohjailtua tietoa menee eteenpäin ja tietyt asiat teki tiettyjä osia niistä animaatioista. Et meikissä onnistuu tämmöiset huomattavasti vaativammat työnkulut myös, mitkä sieltä Zapierissa ei taas ollut niinkään helppo toteuttaa tai lähes mahdotonta toteuttaa. Ja Makeissa onnistuu hyvin monet erilaiset automaatiot. Tällä saadaan
tiettyihin kohtiin tehtyjä tiettyjä asioita. Esimerkiksi täällä on WordPress, pyörii WordPressin päällä yksi sivusto, niin täältä saadaan tuolla julkaisun ID:llä kaivattua postaus esille tai kohdentua postaukseen, ja sen jälkeen saadaan tehtyä sinne esimerkiksi hakukoneoptimoinnit, mitä tuossa ChatGPT aiemmin teki. Samoin Pinterestiin saadaan vietyä itse kuva, sinne otsikko ja vietyä deski siihen, ja sitten sen jälkeen vielä sijoitettu linkki siihen uuteen pinniin. Eli yhteenvetona näistä kahdesta eri alustasta on ehkä semmoinen, että Zapier on tukemassa semmoista toimintaa, missä tarvitsee hyvin yksinkertaisia automaatioita, ja make.com on sitten se alusta, kun halutaan oikeasti lähteä tekemään hyvinkin vaativia kokonaisuuksia, ja halutaan käyttää vaikka ChatGPT:tä tai Cloudea tai Brexilityä tietyissä kohdissa työnkulkua. Zapier on tosi helppo aloittelijoille, että siellä voi just, jos käyttää Drelloa tai Airtableä tai jotain, mihin vähän ajastaa sitä omaa somea, niin saa sieltä vietyä hommia vähän eteenpäin, tehtyä jonkinlaisia tekoälyautomaatioita myös niihin, mutta sitten jos halutaan oikeasti lähteä promptaamaan tai miettimään, vähän tarkastelemaan, tehdään muutama piste, missä voidaan tarkistaa se postauksen laatu ennen kuin se menee eteenpäin, niin sitten kannattaa siirtyä make.comin puoleen. Sitten tässä on vielä Make ja Zapier vierekkäin, eli täältä nähdään, miten Make on hyvin looginen, se menee selkeässä linjassa, sieltä saadaan ohjattua noita brändsejä eri suuntaan, ja saadaan helposti pääteltyä, että mitä tapahtuu missäkin, mitä Zapier on taas hyvin yksinkertainen, nyt nämä lähtee tästä vaan ketjuttumaan alaspäin. Kumpi näistä alustoista olisi sulle sitten se parempi platta, niin kannattaa miettiä, että mitä sä haluat automatisoida, ja lähde sen jälkeen kokeilemaan vaikka molempia. Molemmat alkuilmaisia, siellä onnistuu tietyt jutut, ja sen jälkeen, kun oot kuukauden päivät vaikka testaillut, niin sitten on helpompi päättää, että kumman ottaa niin sanotusti haltuun. Molemmissa on puolensa, itse tulee käytettyä molempia, mutta noista kahdesta se make.com on selkeästi enempi käytössä sen monipuolisuuden vuoksi. Kiitos, kun katsoit videon, pistä uutiskirjat tilaukseen, ja ei muuta kuin ensi video. Morjens!